Hyvä helsinkiläinen, nimeni on Niina Kasteen. Olen tänä syksynä ehdolla Helsingin kaupunginvaltuustoon. Olen 29-vuotias, olen koulutukseltani viestintätieteilijä ja kulttuurien välisyyden asiantuntija. Päätin lähteä politiikkaan mukaan, koska olen ajatellut, että nyt on aika vaikuttaa. Haluan olla rakentamassa yhdenvertaista, hyvinvoivaa ja välittävää Helsinkiä. Meidän on rakennettava sellaista kaupunkia, jossa kaikki ikäryhmät ja kaikki ihmiset iästä ja taustasta ja asuinpaikasta riippumatta voisivat hyvin. Meidän täytyy huolehtia nyt nuorista. Nuoret tarvitsevat mahdollisimman paljon tukea, sillä kaikki me tiedämme, mikä tilanne tällä hetkellä on. Jos pääsisin Helsingin kaupunginvaltuustoon, haluaisin ehdottomasti huolehtia siitä, että nuorten yhteiskuntatakuu toteutuisi sen edellyttämällä tavalla. Se on erittäin tärkeä asia ja se tarvitsee ponnistuksia ja yhteistyötä. Nuoret ansaitsevat tulevaisuuden ja iäkkäät tarvitsevat arvokkaan vanhuuden. Kaikista ikäryhmistä täytyy huolehtia